Kouvolan sotaveteraanien perinnetiedon keräystä haastattelukertomuksien muodossa. Haastattelun ja nauhoituksen tekijänä Pirjo Pekkola. Tänään on elokuun 27. päivä 1998 ja minulla on haastateltavana terveydenhoitaja Elina Pajari. Vapaaehtoinen lottatyö alkoi Suomessa vuonna 1921 Fanny Luukkosen perustamana Lottasvät-järjestönä, joka oli ainutlaatuinen naisten maanpuolustusjärjestö koko maailmassa, kun Suomi joutui talvi- ja jatkosotaan. Tuli naiset mukaan. Ruokahuolto, lääkintä, viesti, ilmavalvonta ja vaatehuoltoon. Ja koska naisten työpanos oli yhtä tärkeä kuin miesten, kun ajatellaan sitä, että miesten sodankäynti oli tätä aseellista sodankäyntiä ja naiset joutuivat tekemään tavallaan näitä tällaisia hoito- ja huoltotöitä, jotka auttoi miehiä juuri siinä sodankäynnissä, niin minä kysyisin ensimmäisenä Elina Pajarilta, että minkälainen oli tämä Lotax-valinta ja minkälaista oli tämä Lotta-joukon yhteishenki silloin täällä lääkintä-Lotta-puolella, että minkälaista se oikein oli silloin sodan alkaessa, kun talvisota alkoi. Talvisodan alussa me en ollut vielä missään suuremmin kirjoissa. Mä olin käynyt 2-viikkoisen lääkintäluottokurssin Imatralla. Ja sieltä sitten meitä oli iso joukko. Siellä oli kaikki muutokset yhdessä. Ja aikanaan mä olin harjoitellut jo Ensun sairaalassa 6 kuukautta. Sitten kun mä jouduin myöhemmin sairaalaan, sotasairaalaan, niin siellä pantiin semmoista vaativampaa hommaa heti tekemään. Niin. Tässä on ensin tämä Imatralla muonituslottana olo alussa ja sitten on tämä siirto tuonne Tiurun sairaalaan ja siellä oli tämä sairaalatyö, tuli tutuksi ja sitä joutui tekemään. Sain ensin hälytyksen panna reppukuntoon ja mennä Viipurin sotilassairaalaan. Mutta siinä vaiheessa sota vaikutti, että 43 sotasairaalassa tarvittiin heti sairaalan ihmisiä. Jouluna alkoi tulla jo potilaita. Ne. Tulivat linja-autolla yleensä ilta myöhemmin. Ne oli linja-autot kunnostettu pari kuljetuksia. Koska eikö nämä ollut kaikkein vaikeimmin haavoittuneet, joita ne joutuisivat kenttäsairaalalta sit siirtää tänne taaksepäin sairaaloihin? Joo, ne joutuivat siirtämään ihan pari potilaita. Ensin ne 43 sotasairaalaa ja sitten kun se täyttyi, kaikki hallit oli täynnä baaria, käsityöluokat ja kaikki, joka rappusella istui, parempi kuntoiset miehet. Ja sitten pahasti haavoittuneet oli näillä baareilla. Pahasti haavoittuneet oli baareilla ja niitä purettiin sotilasvaatteista ja pois ja kuljettiin leikkauspöytäkuntoon. Siinä on ollut aika kiire, koska aina kun on yksi saatu leikattua ja joo, taas siirretty. Ja 7 leikkauspöytää siellä toimi koko ajan. Aina oli lääkäri ja sairaanhoitaja ja sitten piti olla vielä lääkintäluotto siinä apuna, niin mitä tarvittiin erikoisimpaa. Koska sen tarvii aina olla nyt leikkausvälineitä puhistettu ja taas niitä kaikki toiset siirrettiinkin heti sitten leikkausvälineitä puhdistamaan ja heittämään ja
Ne piti aina desinfioida. Laittamaan nukutusainetta. Kieltolla nukutuslääkärinnekin aina välillä. kuitenkin se lääkärin toiminta, niin monta lääkäriä siellä on sitten liikkuu niissä sairaalla? Niitä oli useampia. Ne vuorittain olivat, en jaksaneet koko päivä yhdessä. Joku 80 tuntia sitten ne taas vaihto miehen. Joo, siellä yövuorossa oli, päivävuorossa oli toiset. Ja sitten jotkut sairastui ja jotkut ei jaksaneet. Se oli niin rankkaa se liikas. Niin. Ääressä seisominen. Oliko näillä lääkäreillä, ne melkein järjestää, taisi olla tällainen kirurgiakoulutus, eli ne oli niin kuin leikkaustyötä tehneet jo. Ne oli tehneet ja enimmäkseen ne oli kirurgia, mutta sitten siellä oli hammaslääkäriä ja sitten siellä oli silmälääkäriä. Mulla oli semmoinen, sanoisiko onni vai mikä, joudun silmälääkärin oikein erikoiseksi apulaiseksi. Hän sanoi aina, että no niin Lotta, jos lähdettäisiin taas. Sillä siellähän tuli silmävammoja tavattoman joo. Paljon. Ja pieniä granaatin siruja poistettiin ja sellaista muutakin hommaa, ei se silmiä yksistä. Eli kasvot oli aika paljon siis vaaravyöhykkeessä sotilaalla. Joo, hän oli kyllä. Ne joskus oli aivan, katsottiin toinen toiseen. Joku potilas siinä oli kuitenkin tajuissa ja oli hänellä mennyt sormet käsistä ja vielä muitakin haavoja tullut. Ja hän sanoi vaan, että olisi onni, ettei tämän pahemmin sattunut. Niin, eli olisi voinut... oli vaikea vähän katsoa häntä päinkään. Niin. Ei, täytyy jotenkin se tilanne niin. Saada... asettumaan. Että joo. No varmaan ne miehet, jotka joutuneet näiden pahimpien haavoittumisten ja näiden räjähteiden uhriksi, niin kyllä varmaan niin moni olisi toivonut, että olisi melkein jo ajatellut, että olisi mennyt henkikin sitten saman niin. Tien, koska niin vaikeasti vammautui. Ja siellä aulassa, mitä oli aikaa, niin käytiin sitten sitomassa, vaihtamassa siteitä niille. Ja siellä oli jokunen aivan reisi hajalla. Ja ei tiennyt oikein mistä kiinni ottaa. Se potilas sanoi vaan, että tämä on niitä sodan aikaansaannoksia. Aiheuttamia. Ihmeen hyvinen varmaan miehet kuitenkin niin omiin vaavoittumisiin. Kesti. Se oli kumma. Se suhtautuminen oli aivan luontevaa ja järkevää sillä tavalla. Joo, teemme luennu heti, minkä vaan joku huonompi hermonen ehkä tekikin. Niin, sitten se oli sitä huutoa ja sellaista valitusta ja poikkimista. Ne oli jo niin kauan ollut siellä vaarissa, ettei enää jaksaneet reagoja jokainen kivuun ja jokainen nipistykseen. Joo. Eli ne on vähän niin kuin väli varmaan tajuttominakin joutuvat siinä, että jos oli paljon verta hukkaa mennyt ja sitten kipu oli niin kova, että se lääkemäärä, mitä ehkä sai, niin ei riittänyt sen kivun poistamiseen. Ei oikein ehtinyt enää mitään lääkitystä kenellekään saamaan, se potilasmäärä oli niin tolkuta. Joo, eli miehet joutuivat todella hankalaa paikkaa, kun sitten sinne vaihtui jotenkin päällikkö siellä lääkintäportaassa ja hän tuli ja sanoi, että tämä täytyy tyhjentää osa Kuusankoskelle ja junaan sikäli kuin junaan mahtuu. Niin. Sitten rupesi tapahtumaan. Niitä kuljetuksia rupesi järjestämään niin, tänne taaksepäin Suomen tuotiin puolelle. Sitten jo Vaasankin saakka. Joo. Eli sitten ne sairaalat, jotka pystyivät ottamaan näitä haavoittuneita aina vastaan. Siis maassa oli tyhjää siellä. Joo. Niillä jonkun verran. No, kun ajattelee, että kuinka lähti vapaaehtoisia näitä sekä, tämähän on tietysti perustunut sit siihen, että ne on antanut sen luvan, että heidät saa sinne mukaan heti hälyttää nämä lääkärit sekä hoitajat ja sitten lääkintälotot ja kaikki tätä raskainta työtä, jotka teki tavallaan siinä
tässä näiden haavoittuneiden sotilaiden auttamisessa. Mutta ei siellä tullut mikään semmoinen mieleenkään, että onko nyt määrätty. Mä menin vaan, kun sanottiin, että tulla sinne ja tehdä sitä. Se oli se Suomen puolesta, se yhteishenki oli niin voimakas. Se oli niin voimakas, ei mitään. Naiset sekä miehet oli mukana siinä sillä lailla. Tämä Lotta-työ. Lotatkin kaikki teki, ei koskaan kukaan mitään kieltäytynyt. En tiedä, olisiko se ollut minulla kieltäytymistä, kun sinne alakertaan vietiin sitten miehet, kelle ei voi enää mitään tehdä leikkaussalissa. Niin. Eli sitä kuolemaa vaadotettiin. Joo, ne vietiin sinne alakäytävään. Ja sitten joku tuli kysymään, että menisitkö laittamaan kuolleita. Me sanoin, että jos eläviä riittää, niin kyllä me mieluummin teen eläviä kanssa työtä. Se on raskas paikka se kuolevan se ihmisen katsominen. Siinä oli jo ihan tarpeeksi nähdä elävää sukkeuttaa. Kyllä tämä sairaanhoitajan työ ja kaikki tällainen hoitotyö, niin se kysyy ihmiseltä todella sitä kutsumusta ja sitten sitä luonnetta, että sitä pystyy ja kestää tehdä. Että kärsimyksistä, niistä ei koskaan päästä eroon ja ne tulee olemaan aina ihmisten. Ihminen on niin inhimillinen, että se kun ei ole kone. Kun nämä, nämä sairaalaolosuhteet oli sellaiset, että siellä oli näitä tarvikkeita piti saada, niin saiko niitä sinne sairaaloihin sitten näitä tällaisia niin kuin sidontavälineet ja lääkkeitä ja niitä? Kyllä siellä aika paljon oli niitä, mutta aina tehtiin lisää. Heti kun joku jouti, niin heti sidetarpeita laittamaan. Että ei ole tilasta ihmistä nähnyt. Sitten tämä leikkausvälineiden desinfiointi oli tärkeää työtä, koska sinne oli sitten se, että joo, siellä oli sitten leikkaushoitaja, joka niitä sitten valvoi ja ties miten ja opetti niitä niin sanottuja suhteluita laittamaan. Niin, eli ja se sitten kuka oppi, niin se sai sitä tehdä pitkän aikaa, ei tarvinnut olla sitten sinne leikkauspöydän vieressä. Eli ne oli esivalmistellut aina näihin leikkauksia varalle, niin, ja koko ajan se näiden sidetarpeiden ja kaikkien järjestelyjä, se, niin se kuului oikein siihen, että sitä piti aina joku olla tekemässä, että se, joo, se leikkaus, kun niitä on monta se leikkauspöytää. Se oli monta leikkauspöytää, niin siellä oli kova menekki. Aina piti sitomista. Ja sitten niitä välineitä piti olla aina kun yksi leikkaus saatiin ohi, niin taas piti ne desinfioida ne välineet, mitä oli käytetty, ja toimittaa sille, siihen se saman pöydän ääreen. Ja joo. Minkälaiset laitteet siellä oli sille desinfioimiselle? Oliko siihen tällaista jotain kuumassa vedessä keittämistä? Siellä oli semmoinen kone. Autoklaavistahan ne puhuu nyt siinä. Joo, semmoisia. Mistä ne oli niitä sitten sinne? Ne oli tietysti toimittanut nämä kenttäsairaalan välineet. Tuotu sinne. Niin, ja sairaalassa oli jo valmiina nämä laitteet silloin. Joo, ne oli jo jonkun verran. Joo. Niin kuin tupisairaalassa ei tarvittu semmoista kirurgista. Niin, tiuho oli juu, tuberkuloosipotilaita. Niin, se oli tuberkuloosisairaala. Mutta sinne tuotiin sitten kuitenkin niitä leikkauksen käytettäviä. Ne oli järjestetty jo ne leikkaus. Siinä oli pöytä ja siinä oli apupöydät ja järjestyksissä jo ne tavarat, mitä siinä tarvittiin. Ja sitten ne piti aina pitää kunnossa ne. Oliko siellä muuta? Paikka tyhjä, niin heti toinen tuotiin. Oliko siellä mahdollisuutta tehdä mitään röntgenkuvauksia? Oliko nämä röntgenlaitteet ollenkaan siellä? Vai vaan siihen yleiskatsaukseen, kun potilas sai? Ei siihen, potilas tuotiin. Ainakaan siinä paljon. Ei niillä ollut aikaa sitä erikseen sen siihen. Lääkäri vaan totesi, mitä miehelle on tapahtunut. Ja hän silmä katsoo. Ja ne varmasti sitten, mitkä siirrettiin jonnekin, niin siellä olisi varmaan sitten parempi jälkihoito järjestää sitä röntgen juttuja. Ne ei ollut vielä niin
kehittynyt. Ne oli niitä vanhoja laitteita, joo, mitä oli sairaaloihin ehditty hankkia just silloin ennen sodan. Niin, se vaan tiesi siitä, kun potilasta taivutteli vähän johonkin suuntaan, jos parkas, niin silloin tiesi, että se on silloin jäsen poikki tai murtuma minkin tai joku. Muistan, kun se kuljetin sitä sinne kuorma-auton lavalla sitä poikaa, teki pahaa vähän, kun se luutilsi tuossa. Niin, se liikkui koko ajan, koska se oli murtunut tai niin, katkenut perät ihan siinä. Heitteli sinne suuntaan, kun se oli hyvin. Joo. Kyllä varmaan näki jokaisen potilaan kohdalla, että mitä hän sille on nyt sattunut. Alkoi niin kuin se silmävarmuus tulla lääkintälotallekin siinä, kun näki, joo, mihin kohtaan sitä oli osunut ne aseen räjähteet. Ja se on aikamoinen tilanne, kun silmämääräisesti joutuu, joo, tällaisen hoitotyöhön mukaan ja ei ole mitään oikein koskaan sellaista niin kuin varmuutta, että mitäs. Mikä siinä voisi olla? Mitä se kaikki niin kuin? Silloin jatkoi sellainen aika, kun mä olin siinä JSP:llä vähän aikaa sen kaupunginlääkärin kanssa. Niin. Hän sitten, siellä oli sitten noita vankeja, vangiksi ojattuja. Venäläisiä. Niillä oli jotain sattunut. Täällä oli pakara, oli auki jollain. Ja sitten hän sanoi niin, että hän ei kyllä sido. Ja lääkintä kersanttikin sanoi, että no ei hän käy. Hän kääntyi jonnekin muualle päin. Ja joku kysyi, että no eikö lääkintä Lotta sido? No kyllä sitoo. On sitten oma tai vihollinen. Niin. Kaikki autetaan, vaikka olisi kuinka venäläinen. Kyllähän se oikeastaan inhimillisyyshän se täytyy vankin kohdallakin olla. Ja suomalaisiahan on kiitetty siitä, että hän on aina huolehtinut. On se sitten ollut naisen huolehtimana lääkintätyöasia tai venäläisestä vangista pidettiin hyvää huolta. Niillä oli omistakin paljon työtä lääkärillisiin. Sen ymmärtää silloin, että ne niin kuin vähän katsoo sitä vankia, että se ei ole niin tarpeellinen sen huolehtiminen. Eikä se nyt pehmyt osa haava tietenkään ollut niin vaarallinen kuin joku. Niin se oli lihakseen, että sitten oli jäseniin poikki tai jotain tällaista. Me voitaisiin vaikka kuunnella tässä vaiheessa, että miten tämä meidän nauha onnistuu. Me jatkamme vielä tästä talvisodasta sillä lailla, että kun tämän talvisodan näitä loppuhetkiä käytiin, että tämä keskittyi tänne Tiuruun tämä sairaanhoidolliin, eli tämä lääkintälottatyö ja siellä sitten 13. maaliskuuta, kun se oli 4-1. Tuli rauha. Meidät silti sitten kaikki lastattiin siihen rautatievaunuun. Junkasalissa ei ollut enää kuin kuivia leiminkannikoita. Eli alkoi, niin kun sotakerran päättyi, niin päätettiin, että sitten tämä sairaalan toimintakin loppui tavallaan. Ja sitten matkustettiin siinä täydessä rautatievaunussa ainakin Riihimäellä asti ihmistä ja sitten toiseen junaan ja piti mennä Keuruulle. Niin. Sinne piti tulla sairaana. Kyllä. Ja kysyttiin siellä Haapamäen ravintolassa, että missä täällä on se Keuruun sairaala. Sanoivat, että ei täällä ole eikä tänne tule, kun sota loppuu. Niin, että ja siitä vaan sitten kotiin ja päin jokainen katsoi, että mihin miten se pääsee. Niin, eli se oli takaisin, kun ne oli sitten kaikki täysiä ne junat ja muistan, kun joka asemalla piti varttua monta tuntia. Minulla oli se sama harmaa turkki, sen mä aina levitin aseman lattialle ja koetin nukkua. Ja joka asemalla oli aina semmoinen risteysasema oli viipykaula. Ja sitten kuitenkin me sanoin, että mä olin ollut Ensussa keskuslaboratoriossa töissä silloin välillä. Ja sanoin, että lähden ainakin hakemaan oman työtakkini pois sieltä. Se oli siinä tehtävän piipun vieressä sinne. Ja rakennus siinä oli keskuslaboratorio. Niin, Ensu on lähellä Imatraa, eikö se ole? Joo. Mä menin sinne, niin ei, siellä ei ollut
koneet oli kaikki viety pois, niin paperinkoituskoneet. Ei minkäännäköistä konetta, eikä siellä ollut takkia, eikä nattua ennen. Ja kaikki oli kadonneet sen tien. Kaikki oli tyhjennetty niin tarkkaan. Eli eihän ne jättänyt mitään silloin sitten sinne sellaista. No kuitenkin, eikö Enso vielä jäänyt kuitenkin Suomen alueeksi? Mutta ei se jäänyt. Oliko se talvisodan jälkeen jo sitten niin se kauas on, tänne se raja? Se oli siirty. Niin, että kun sitten vielä mietittiin, niin minäkin luulin, että kun sanottiin, että Enso ja Imatran välillä tulee se raja. Niin. Niin me luulin ihan, että no sinne se koti nyt jäi. Niin. Niin, koska Jääske oli tämä niin, syntyvä. Jääske oli. Jääske oli pari kylää Mättämällä ja Teppanalla oli sitten vielä rajan tällä puolella. Niin, Teppanalla jäi. Siis silleen, että raja kulki silleen, että se kuului Suomelle. Koti jäi vielä sitten Suomen puolelle kuitenkin. Minkälaista oli tämä välirauhan aika? Kun, antoiko se sitten kuitenkin palata sinne omaa kotiin Teppanalaan vai oliko sieltä evakoitukaan missään vaiheessa? No, sinne saatiin mennä ja siitä on nimittäin ihmeempää, mutta talo oli kyllä vähän niin kuin venäläisten jäljiltä. Se oli niin lähellä rajaa siinä, niin sitten kun se vihollisuus alkoi jollain tavalla, niin ne oli ampunut suorasuuntauksella semmoisella tykillä, niin se oli tullut meidän seinästä läpi. Niin. Ja se oli tämmöinen tämän kokoinen kappale, teräskappale, se oli tullut siitä ikkunan pielestä sisään ja se oli siellä uunineessa pitkällä. Ja ompelukone oli ollut siinä lähellä, niin se oli sen ompelukoneen hatun vienyt. Mutta oliko kone kuitenkin tallella sitten? Et kone, se on vaan sen... kone oli tallessa ja se on nytkin Ilomantsissa sillä tyttärellä. Eli sillä vielä niin kuin tunnearvoakin, ja voiko sitä vielä käyttää? Onko se käyttökelpoa? Niin, on se ihan käyttää. Se tekee sitä suoraan omaa ommelta, niin kuin silloin ne koneet. Hänelle sähkökoneenkin ostanut sinne, niin jos on nyt saat tuon vielä jollain muun koppaan, niin ei, miten mä sitten ompelen, kun se sähkö ei tule. Totta. Hän on ihan kaukaa viisas. Voi se olla aika, että... Hän otti sen vielä yläkävän komeruksen vanhemman. Ja sitten toisekseen niiden kaiken aikaa näiden vanhojen ompelukoneiden arvo sellaisena, niin kuin sanotaan, antiikkitavaranakin kasvaa. Eli eihän ne koskaan menetä sitä ompelu-meksikästaitoa, koska niin. Se kone on tehty kone sellaiseksi. Se on se niin. Aina vaan. Niin, siinä on poljin, joka toimii. Ei siinä ollut, se oli suoraan ommelta tuli. Niin. Nämä oli vanhat Husqvarnat ja Singerit ja mitä niitä olikaan niitä koneita. Joo, se oli semmoinen ove. Niin, eli niitä oikein oli... Oikein vanha. Joo. Siis se oli... Mutta toimiva. Saaneet sen vihkelahjaksi vissiin aikana. Eli sillähän tehtiin ennen vanhaan kaikki kotona vaatteet silloin, kun perheeseen tarvittiin uusia vaatteita, jos ompelu ihmisiä kotoa löytyi. Ja eihän ne... Sähkökone on vähän sähkökone. Joo. Ne ei joskus ihan tuskannuttu ne sähkökoneet, kun ne ei sieltänyt yhtään erilaista lankaa ylhäällä ja alhaalla. Se piti olla niin just samaa. Niin. Sehän isonkin se, että ne toimii niin kuin tietokoneet, että jos siellä tulee joku häiriö, niin silloin koko kone pimeneekin ja silloin sähkökoneella on just sama vaara aina. Sitten kun tämä välirauha oli se... Siitä 13.3.40, kun sota päättyi ja sitten tultiin tämä välirauhan aika, niin tämä oli kuitenkin kotonaoloaika. Niin, siinä oli semmoista. Että entä silloin mitään hain, perhettä? Hain silloin ketillä opistoon siinä hyväksynyt sinne ja mikä sinne valmistuman koulun silloin siellä. Niin. Sitten alkoi taas se kesäsota siinä ja minun molemmat veljet meni kuukauden. Niin jatkosota alkoi todella ryminällä, kun suomalaisten tämä yllätyshyökkäys, tai suomalaiset tavallaan halusivat omat alueensa takaisin Viipurin ja nämä paikat Karjalan kannakselta. Sitten ne jatkokin matkaa ihan pitkällekin, että Suur-Suomea yrittivät. Se jatkosodan aika oli just sellainen, että kun se alkoi kesällä 25.6.1941, niin silloinhan suomalaisilla oli suuria suunnitelmia.
sen takia, että näytetään nyt venäläisille, koska venäläiset vei meidän alueita. Joo. Niin. Eikä anna pois. Mm. Karjala piti saada takaisin, se oli päämäärä niin tällä sodanjohdolla kuin niillä Karjalassa asuvillakin. Ja sitten kun nämä kannas vallattiin takaisin ja Viipuriin, ja sitten, niin annettiin lupa sitten näiden karjalaisten palata sinne, jotka oli ollut evakossa, joo, niin ne sai sitten luvan palata. Joo, rakentua sinne. Johonin naulat hävisi sinne kannakselle kaikki. Eli se uudelleen rakentaminen alkoi todella sitten ripeästi. Joo. Suomalaiset oli niin siitä sisuuntuneet, että jatkosota. Ne oli jätettävää kaikki ja kyllä ne oli sitten sen näköisiä, kun ne oli välillä itse rakentaneet venäläisiä. Ne oli siirtänyt niin älyttömästi toisesta talosta ovia toisiin ja se oli aivan hurjan näköistä. Mun vielä yksi sukulaisperhe, kun ne oli siellä Jäskissä. Ja sanoi, että tulee nyt hakemaan, kun täällä on istutettu kylvetty kurkkuja. Tulee hakemaan kurkkuja. Pelto oli, ne oli vaan tökkineet sinne. Ja kurkun sieltä, taimia vai? Ja kurkkuja oli hirveästi, me mentiin pyörillä vielä, kun laitettiin niitä kurkkuja pois sieltä. No se oli oikeastaan hyvä asia suomalaisten kannalta, että jos jotain oli siellä viljellyt. Joo, ja sitten joku mies kaivu perunaa, niin se otti vaan sen perunan ylös näin ja näin kaivo sieltä. Käsi. Perunat pois. Joo. No, niillä on oma systeemi. Mm. Ja sitten toiseksi, niin siellähän on hirveän hyvät maat Karjalassa. Että oli. Eikö se ollut hyvin multavat, joo, sellaiset se viljavat maat? Ja siellä oli kuulemma pitkiä peltoja. Anoppi oli ollut siellä istettävässä aikanaan. Kummekkoja ei toisesta päästä sarakkeesta näkyy niin pitkiä peltoja. Mutta eikö tämä ollut tässä Ristseppällä just sellainen, kun ne oli tehnyt siellä salaojitustyötä? Ne oli ojittanut niin, ettei avo oji ollut muuta kuin saa isommat kokooma oja. Mä en tiedä, mitä siellä siihen aikaan oli. Se oli niin kuin muodolla. Joo. Silloin. Ja oli vielä sitten siihen asti se perhe asui siellä. Ne sai sitten sen. Oliko sellainen iso maapaikka? Joo, Seppälän ne sai sitten tuolta Ojakkalasta sitten maalaisi yhden hovin osapellut. Niin. Saivat ja rakentivat sinne talon. Niin, kun Karjalasta evakoitiin karjalaiset pois, niin niille piti antaa sitten niitä saman kokoisia maa. Paikkoi täältä Suomen puolelta, kun ne asuttiin evakot. Karjalaiset asutettiin 300 000 ihmistä. Ja minä muistan aina, että kun Veikko Vennamo oli asutushallituksen, oliko hän nyt sitten ihan pääjohtaja tai joku tällainen kuitenkin, hän johti sitä. Ja hän oli itse karjalaisia, viipurilaisia. Hän teki niin perusteellista työtä sitten. Niin, virolaisen Johannes, todella. Meidän nämä poliitikot on ollut itse näitä Karjalan poikia, niin ne on tiennyt, mitä ne on tehnyt. Se oli kyllä aika urakka Suomellakin sitten, kun karjalaisten täytyy. Eihän kohtelu aina ollut kuulemma niin paras mahdollinen. Niin vaihtelevaa se oli karjalaisten kohtelu. Jatkosota sitten näytti sen karvan sitten, että kun päästiin siihen sodan loppumiseen ja venäläiset teki ne suurhyökkäykset silloin kesällä 44, niin siinä karjalaiset joutui vähän alta vastaajiksi tavallaan. Ja se oli Suomi. Kovaa pommitusta silloin. Mä olin kansakoululla vielä, kun meidän talo paloi sinne 43. Niin. Ja ei ollut mihinkään menneet, niin kansakoululla asuttiin sitten siinä aikaan. Sitten tuli Kotkan pommitus. Minä luulin, että no nyt Ensossa pommitetaan. Se on niin kauhean kova jyrinen. Se kun sinne Rantakallioihin, kun ne olikin pommittu, niin se kuului Imatalle, niin kuin se olisi ollut lähellä. Ihan piirissä. Niin se kallio antoi koko ajan sitä ääntä. Joo. Minulla vielä yksi tyttö oli sitten semmoinen sylivauva siinä. Se opettaja sanoi, Mennyt itse vaan, mihin hän pitää tätä tyttöä sylissä. Niin, eli teillä oli jo sitten perhe perustettu ja teillä on lapsia, niin siinä täytyy sitten jonkun jää hoitaa niitä lapsia.
Olisi tämä opettaja sitten sellainen joku vanhempi ihminen, että hän... No hän oli niin kansakoulun opettaja. No niin, minä sitten kansakoulussa, niin yhteiskoulussa, niin se tuli siihen. Joo. Tekkanalan kouluun ja siinä tuli sitten ihan vanhaksasti. Joo. Ja kuitenkin jatkosodan kohdalta tämä lääkintäalan työ jäi vaan tällaiseen ihan silloin tällöin tarvittavaa, niin kuin, jos tarvitsee olla jossain rokotustilanteessa, joo, sotilaille antaa rokotteen. Se kesäsota, kun alkoi, niin ne hyökkäsivät silloin ensin. Se oli semmoinen, niin kuin sanottiin, väkivaltainen tiedustelu, että siinä ei ollut mitään perää paikkaa, mihin asti mennä. Mutta kun laitettiin vaan pojat menemään, niin pitkälle kun ne pääsivät. Joo. Ja niitä kuoli sitten sinne kyllä paljon sille reissulle. Ja mitkä pääsivät takaisin, niin ne tuli sitten takaisin ja siihen Imolan kartanoon. Siihen sitten niin menin sitomaan niitä. Ja sen jälkeen sitten piti mennä, kun uusi joukko-osastoja tuli, niin niitä rukutettiin siinä yhdessä Pikkimäkissä siinä Puntalan kankalla. Ja niin sitten siellä ne oli jo keittelin ja rokotin ne. Sitten tuli yksi kersantti minun kanssa siinä myös. Joo. Sitten kun ne loppuu kaikki.